Tänään mä ja mummo leivotaan mustikkapiirakkaa. Tässä on kaikki, mitä sä tarvit. Ota screenshotti. Laita uuni päälle 200 asteeseen. Aloitetaan voitelemalla piirakkavuoka. Sitten painellaan pohja siihen tasaisesti. Jätä reunoille korkeampi reunus. Sitten sekoita perunajauhot ja mustikat sekasi ja kaada ne taikinan päälle ja levitä tasaiseksi. Me unohdettiin perunajauho aikaisemmin, joten me ripoteltiin se mustikoiden päälle jälkikäteen. Sitten sekoitetaan kermaviili, kananmuna, vanilliinisokeri ja sokeri yhteen kulhossa. Kun se on hyvin sekoitettu, kaadetaan se piirakan päälle ja levitetään tasaiseksi. Sitten se menee uuniin noin 35 minuutiksi, jonka jälkeen se on valmista ja näyttää tältä. Nam! Multa on muuten tulossa e-kirja nimeltä Grandma's Cookbook, joka on täynnä mummon supersuomalaisia, suolaisia ja makeita reseptejä. Laita mun tiliseurantaa, ettet sä missaa, kun se julkaistaan.